Someron osuuskassa perustettiin Someron sillanpäässä 1910 ja toimintansa se aloitti Someron osuusmeijerin konttorissa 31.3.1911, toimien siellä aina vuoteen 1920 saakka. Välillä toimittiin kirkon kansakoululla, osuuskaupan konttorissa ja Laineen liiketalossa, kunnes sittemmin vuonna 1931 saatiin oma toimitalo Joensuun kylästä. Nykyinen osuuskassan talo valmistui 1957. Se vastaa täysin ajanmukaiselle pankkitalolle asetettavia vaatimuksia. Ympäristön istutukset luovat miellyttävää pehmeyttä maisemakuvaan. Osuuskassalla on sivukonttori Pitkäjärven kylässä, jossa 1926 perustettu osuuskassa 30-luvun puolivälissä liittyi suurempaan veljeensä. Pitkäjärvelle valmistui 1955 ajanmukainen toimitalo. Viihtyisää ja palvelukykyistä laitosta ohjailee pitkäjärveläisille tutuista henkilöistä koottu konttoritoimikunta. Kaneli Veikkolan, kassan perustajan ja pitkäaikaisen johtajan kuva osuu silmään ensimmäisenä astuttaessa Terttilän kylän itsenäiseen vuonna 1926 perustettuun Etelä-Someron osuuskassaan. Häntälän kylästä tapaamme kolmannen vuonna 1926 perustetun kylän mukaan nimensä saaneen osuuskassan, senkin omasta talostaan. Näin onkin kaikki Someron osuuskassat sijoitettu kartalle ja samalla on tullut todetuksi niiden alueellinen ulottuvuus. Maisemat ovat vaihtelevia, peltoaukeat leviävät tasaisina, mutta muuttuvat kumpuileviksi ja samalla usein metsäisiksi käden käänteessä. Vanha kulttuuri antaa leimansa niin tiloihin kuin tiluksiinkin. Ihmiskäden jälki on vuosikymmenien, jopa satojen takaista. Onhan Somero seurakuntana jo yli 500-vuotias. Pitäjän iäkkäimpiin kuuluu maanviljelijä Oskari Ali Yrkkö, jonka kotiseutua edellä on väläytelty. Hän on Someron osuuskassan vanhin jäsen, jonka 84 elinvuoden aikana pitäjän kasvot ovat muuttaneet muotoaan uskomattomasti. Leppoisasti kulkevat muistojen kuvasarjat Ali Yrkön seurassa. Ja rakkaat ovat hänelle somerolaiset maisemat, joiden keskellä hän on miehutensa työtä tehnyt.
Somerolaiset tilat ovat hyvin rakennettuja ja edustavat lounaishämäläistä vankkaa väkeä, jonka ammattitaito ja sitkeys ovat perisuomalaista korkeata luokkaa. Näiden talojen tantereet ovat osuuskunnan luottamusmiesten askeleiden poluille painavat ja pellot heidän höystämänsä. Somero on ajanmukaisella tavalla hoidettu. Tässä ollaan risusavotassa. Alavilla mailla on tehty metsäojia. Poikkeuksellisen kuivana kesänä 1959 ojakin näyttää varsin kuivalta. Raivattu metsä kasvaa parhaiten, ja hyvä siellä on käydä vaikka marjassa. Noin 50% Someron osuuskassan luotoista on annettu maataloudelle, jossa rahaa tarvitaankin koneisiin, laitteisiin ja rakennuksiin. Peltoviljelys vaatii salaojitusta, ajan kuvaan kuuluu kone suorittamassa tätäkin työtä. Someron pelloilla on leikkuupuimuri rypsin kaatajana paikallaan. Monipuolisesta maataloudesta saadaan sopiva läpileikkaus vaikkapa Kauralan talosta. Kanalasta virkeitä munioita. Sikalasta osa 18 porsaan pahnueesta elintilaa tavoittelemassa. Kasvihuoneesta, jossa tomaattisatoa korjataan. Ja keittiöstä niin ikään, jossa emäntä tarjoaa maukkaan tyypillisen hämäläisaterian. Somero on kaukana rautatiestä. 25 kilometriä on matkaa lähimmälle asemalle, mutta autoliikenne on sitä vilkkaampaa. Autot kuuluvat todella somerolaiseen kuvaan. Parhaana aikana lähtee autoja jopa 10 eri linjalle yhtä aikaa.
Keskustan vilkkaudesta, jossa liikennepauhaa on vain kukon askel nykyaikaiseen yhteiskouluun, josta reipas nuorisoparvi purkautuu koulutyön jälkeen. Elinkeinoelämän monipuolistuminen on luonut uusia asumisen muotoja. Tien varteen on kohonnut omakotitalojen vauraan tuntuinen rivistö. Kerrostalot ovat merkkinä asutuksen tihenemisestä. Monet tarpeet tyydytetään ja monia palveluksia suoritetaan. Someron osuuskassan luotoista on noin 20% annettu asuntotuotantoon. Kuusepän verstalla on osuutensa rakennustoiminnassa. Somerolainen paja on jo metalliverstas monipuolisine koneineen ja ammattitaito riittää ratkaisemaan vaikeimmatkin mekaaniset ongelmat. Tiilitehdas kuuluu oleellisena osana Someron keskustan kuvaan. Tiilitehtaan tuotantoon kuuluu paitsi suosittua reikätiiltä, myös erilaisia putkia ostajien tarpeisiin. Kaikkialla näemme merkkejä taloudellisen toiminnan vilkkaudesta. Se kuvastuu työn rytmistä. Maidon jalostukseen antaa oman leimansa meijeri. Ja maitojauhetehdas on näkyvä laitos Someron keskustassa. Punnitus käy automaattisesti ja valmista tuotetta tulee vähin äänin tarkan ja huolellisen valvonnan taatessa laadun. Piippu on tällä vuosikymmenellä tullut monille ihmisille tunnukseksi, johon liittyy mielikuva hyvinvoinnista. Someron osuuskassalla on oma panoksensa hyvinvoinnin ja vaurauden luomistyössä. Osuuskassan jäsenten, pankin todellisten omistajien valtuuttamana valvoo hallintoneuvosto, että osuuskassan hallintoa ja liikettä hoidetaan sopusoinnussa lain, vahvistettujen sääntöjen sekä osuuskunnan kokouksen ja hallintoneuvoston omien päätösten kanssa. Jäseniä on hallintoneuvostossa 18. Sen puheenjohtajana toimii maanviljelijä Into Hovila. Säännöt ovat kaupparekisterissä vahvistetut. Nekin ovat muuttuneet kehityksen kulussa. Uudistuksia on tehty sääntöihin vuosina 1926, 36, 44 ja 1957. Kaikki muutokset ovat jäsenten osuuskuntakokouksessa tekemiä. Hallintoneuvoston valitsema osuuskassan johtokunta valvoo kaikella huolella sekä lain edellyttämän vastuuvelvollisuuden alaisena osuuskassan etua ja hoitaa sen asioita. Jäseniä on 9. Johtokunnan puheenjohtajana toimii maanviljelijä Alpo Hovila. Liikkeen välitön johto on sälytetty osuuskassan johtajalle hallintoneuvoston antaman ohjesäännön ja johtokunnan päätösten mukaisesti. Liikkeen muodostavat paitsi edellä luetellut jäsenet ja heidän valtuuttamansa hallintoportaat, nimenomaan osuuskassan johtaja ja muut toimihenkilöt, joiden altis palvelu, avuliaisuus